sanoisin tuolle kameralle. Sikapaa. Noniin. Moi Maria! Moi! Keravan Maauimalasta terveisiä. Ui, kyllä on hyvä. Kuumaa. Mä zoomasin sun äkseihin. Oikeesti vai ei? Mäkin on niin kuuma. Täällä on. Joo, ihan oikeesti. Täällä on. Tuli vaan mun äpsis. Joo. Siellä on Tuomo, Arttu, Allu, Santtu. Oi ei. Ihan huono. Paljon peli. 15-6 meille AA-ryhmällä. AA-ryhmä. Vie. Kiva toi AA. Mikä tää toinen porukka on sit? Toisin sanoen, TS. Maria ois nauranut. Tää puuhun tossa silleen. Joku 15 sentin mahiset ois tullut siihen ihan hyvin saita. Oh! 16-6. Tulee hyvä video. Tosi hyvä. Tosi No niin, hei, nyt silleen. kerras kuulumisiin. Miten nyt Eliaksen kaa? Se oli niin hieno äsken. No sori, Petran appsit oli hienommat. En koit. Niin. Ei oo. Se oli salaisuus. Ei älä. Ei nyt siitä, ei nyt Vieläkään kertonut sille. Mut ne on nyt puhunut. Okei, nyt on loppua, Heidi. Heidi, no niin, joo, laitetaan pause. Laitetaan. Kuvataan siellä näitä. Nyt jos ette saa hienoa, sit mä lopetan tän kuvaamisen. Marja tylsistyy kuolia. Oi ei. Joo, ei se osaa. Vilkutallu. Allu. Noniin. Hei, mä en oo vielä sanonut mitään. Hei! Joo! Ei! No niin, se vähän. Hei! Hyvä, että toiseen paljon ja sika. Ei oo mitään muuta sanottavaa kuin minä haluaisit. Meillä on kaikilla sua ikävä jo. On kova ikävä. On. Piti kääntää kameraa. Hyvää synttäriä. Hyvää syntymää, hyvää syntymää. Mitä? Hieno peli! Ai! Se on nyt tallennettu sekin moka. Joo, noniin. Nyt se riitti. Heti tulee moka oikein. Vielä kerran. Sitten. No on. Voi.